Hei, nyt on saatu aika siisti tuote keijukotoon. Fidget-sormus 4 eri kivivaihtoehdolla. Jos sulla on tapana esimerkiksi naksutella kynää, nyppiä kynsinauhoja, purra kynsiä tai jotain muuta vastaavaa, on tarvetta stimmata tai hypistellä asioita, niin tässä on siihen loistava apuväline. Kaikenlaisia stressileluja ja myös fidget-sormuksia on toki markkinoilla ennestäänkin, mutta tässä sormuksessa yhdistyy kivien hoitava energia ja 2 erilaista tapaa näprätä sormusta. Toinen tapa on pyörittää spinneriä ja toinen on naksuttaa sitä. Ja spinnerin voi kätevästi vaihtaa fiiliksen mukaan. Se tapahtuu painamalla varovasti täältä spinnerin toisesta reunasta sitä alaspäin ja uusi spinneri laitetaan paikoilleen ujuttamalla toinen sivu ensin sinne sormuksen uurteisiin ja sitten toinen ja vedetään ylöspäin niin, että se naksahtaa. Tällä hetkellä meiltä löytyy nyt alkuun vain 1 sormuspohja ja 4 kivivaihtoehtoa. Ametisti, ruusukvartsi, musta onyx ja labradoriitti. Sormuskokoja löytyy 5 erilaista. Nämä ei ole siis kooltaan säädettäviä. Paras tapa selvittää oma sormuksen koko on mitata sellaisen sormuksen sisähalkasia, joka on sulla jo käytössä ja sopivan kokoiseksi todettu. Sormuksia voi toki pitää missä sormessa tahansa, mutta itse mä oon todennut, että naksuttelu onnistuu parhaiten, jos sormus on etusormessa. Oleellista naksuttelussa on se, että sormusta täytyy tukea samalla täältä takapuolelta. Materiaali on hypoallergeenista ja laadukasta kirurgin terästä, jonka hopeinen väri ei tummu, vaikka sitä käyttäisi vedessä. Sormukset on patentoitu ja niiden on myös testattu lievittävän ahdistuneisuutta. Löydät sormukset Keijukodon verkkokaupasta vaikkapa hakusanalla fidget tai sormus. Sormuspohjat ja spinnerit myydään erikseen.